lisää nuoria ajattelevia ihmisiä. Anni Laurila on seuraava vieras, joka on Singularity-alumni, arkkitehti, ajatteleva ihminen. Toki keskustellaan varmaan Smart City-infrastruktuureista ja varmaan maailman parantamisestakin. Moikka! Moi! Moi! Anni Laurila, moi! Mä just esittelin sut Singularity-alumnina ja arkkitehtina, niin kerro itsestäsi. Tosiaan mä oon taustaltani arkkitehti, eli teen rakennussuunnittelua ja kaupunkisuunnittelua. Oot sä Helsingistä arkkitehti tai tosta? Joo. Aallosta? Joo, kyllä. Aallossa oon opiskellut. Mä tosiaan olin vaihto-opiskelemassa Shanghaissa, Kiinassa. Ja siellä ne ympäristöongelmat tuli tosi iholle. Ne oli tosi konkreettisia siellä tietenkin, just ilmansaasteet ja vedenlaatu. Ja siksi mä lähdin siellä kehittämään sellaista ideaa, jolla voisi tietää vedenlaadun Kiinassa eri kohteissa ja tietää, että miten sitä voisi puhdistaa oikein ja mistä se voisi johtua, että se on niin likasta. Ja sen jälkeen mä osallistuin sillä sellaisen kisaan kuin Global Impact Challenge, joka järjestettiin täällä Suomessa. Tämän kisan voittamisen kautta mä päädyin Singularity Universityin, NASAlle. Ja siellä perustana on se, että käsitellään tällaisia kiihtyvästi kehittyviä teknologioita ja maailman suurimpia haasteita. Vaikka siellä Singularityssä ei varsinaisesti käsitelty rakennusalaa kauheasti, niin tietysti mä rupesin miettimään, että miten tämä oikeastaan vaikuttaa tähän mun alaan. Että miten niin kuin välillisesti ja välittömästi teknologia vaikuttaa siihen. Ja mä koen, että tämä on erittäin tärkeä aihe sen takia, että rakentaminen on niin pysyvää. Et se on ihan valtava investointi ja sen niin kuin elinkaaret on kymmeniä vuosia. Niin kuin rakentaminen se on... Toivottavasti ylikin kymmeniä vuosia. Niin, niinpä. Niin. Mietit sä yhtä yksittäistä rakennusta vai mietit sä koko kaupunki-infrastruktuuria tavallaan Smart City? Joo, mä mietin molempia kyllä. Joo. Et siinähän on olennaista se, että sen pitää toimia sekä tässä hetkessä, että sitten mahdollistaa sellainen tuleva muutos, mikä me halutaan olevan tulossa ja mitä todennäköisesti tulee. Et siis vaikka esimerkkinä, että jos itse ajavat autot yleistyy, yhteiskäyttöautot yleistyy, niin sitten meidän pysäköinti ei välttämättä ole siinä niin kuin kaikista arvokkaimmilla paikalla. Eli se tarkoittaa sitä, että siihen voi olla niin kuin puistoa tai voi olla vähän tiiviimpää rakentamista sitten näillä keskusta-alueilla, kun sen ei tarvitse pysäköidä siihen. Ja toinen juttu on vaikka se, että meidän ympäristöhän on tehty täysin esteettömäksi. Mm-hmm. Eli että on joka paikassa luiskia, niin mitä jos sitä ruvetaan ratkomaan sen ympäristön sijaan sen teknologian kautta, eli tehdään sellaisia pyörätuoleja, että pystyy kiipeämään portaita ylös. Juuri. Niin sitten yhtäkkiä niin kun nämä ratkaisut muuttuu paljon. Ja sitten toisaalta niin kun yksittäisissä tiloissa voi tulla sellaisia muutoksia vaikka, että tulee ikään kuin sellainen niin kun teknologian taso siihen, että esimerkiksi projisoidaan jotain tai käytetään tällaista lisättyä todellisuutta. Eli teknologian avulla niin kuin tuodaan toinen taso siihen tilaan. Että siinä voi olla aika valkoiset seinät ja sitten niin, ne muuttuu. Niin. Niin kuin teen ihan kaupallisesti tarkoitus. Moneen kertaan voi niin kuin joku neukkari muuttua joogasaliksi ja sitten voi tulla lasten leikkihuone. Joku pitkospuita pitkin, joka niin kuin virtuaalisella todellisuudella vaan niin kuin mallinnettu ja toteutettu. Niin, ja tämä on hyvin lähellä tämä muutos, että se on, niin kuin, se on ihan tässä näin nyt jo. On, se on. Mun mielestä arkkitehtinen meidän niin kuin työtavat muuttuu ja ne on muuttunut kans tosi paljon. Ja mä koen, että se ainakin tulee olemaan koko ajan tällaista immersiivisempää, eli että sä oot niin, siellä tilassa. Mukana. Niin, että sä oot siellä itse tilassa, kun sä suunnittelet sitä, ja sit sä voit toisaalta niin kuin näyttää sen tosi realistisesti, että hei, tällainen sit tulee. Onko muuten arkkitehtitoimistoissa joku, siis semmosia, niin kuin, miksikä niitä sanotaan, siis semmosia 3D-VR-tiloja, just jos sä itse pystyt olemaan kohteen sisällä? Joo, siitä on sellaisia aika niin kuin alkuvaiheen teknologiaita, mutta näissä on just se asia, että ei pidä ajatella vasta, että mikä nyt on, vaan sitä, että se on todennäköisesti ihan kuin prototyyppi jostain seuraavasta se, mikä meillä nyt on. Eli vaikka se ei
ole ehkä niin, niin kuin laadukas, vaikka se kuva, kun sä nyt oot siellä, niin se paranee kuitenkin koko ajan, jos meillä on tahtotilaa sitä kehittää, jos se kannattaa. Näin niin kuin teknologia-ihmisenä mä koen ainakin vastuuta siitä, että se digitalisaatio saattaa jossain määrin olla, mutta hallitsemattomana se digitaalinen kehitys on, voi olla vastuutonta. Joo, ja mun mielestä siinä on sekä niin kuin se yksilön aspekti että yhteiskunnan aspekti, että toisaalta ihminen voi itse miettiä, että mikä on mun työssä se asia, mitä ei voisi automatisoida, ja sitten niin kuin keskittyä siihen, että miten mä kehityn siinä. Ja toisaalta se, että entä sitten ne asiat, joita voidaan automatisoida, niin miten mä voin tulevaisuudessa käyttää niitä mun työvälineinä sitten. Jolloin niin, vapautuu enemmän aikaa sen kanssa. Muun muassa vaikkapa hyvän tekemiselle. Joo. Kun sä oot paljon keskustelet myös niistä haasteista, mitä maailmassa tällä hetkellä on isoimpana tai ainakin konkreettisimpana tällä hetkellä ilmastonmuutos, niin onko sulla rajapintaa siihen, että miten sä näet, että minkälaista se keskustelu tällä hetkellä on? Käsitellä vaikka esimerkkinä vaan liikaa sitä yksittäisen ihmisen lentomatkustamista ja pitäisikö meidän enemmän keskittyä jo hakkuualueiden ikään kuin poistamiseen, joka ilmeisesti niin kuin auttaisi merkittävästi enemmän? Vai onko se hyvä, että se on niin kuin yksilötasolla se oma tunto? No, mä sanoisin, että yksilötasolla kannattaa miettiä, että mikä on se niin kuin isoin asia, mitä mä voin tehdä. Että esimerkiksi mä voin varmaan niin kuin mun oman työni kautta vaikuttaa siihen jopa enemmän kuin niillä mun omilla kulutustottumuksillani. Että miettii sitä aspektia, mutta sitten yhteiskuntana mun mielestä on tosi tärkeää, että just ajatella sitä niin, että ilmastonmuutos, sehän on globaali haaste ja niin kuin kaikki sen osa-alueet vaikuttaa siihen sen lopputulokseen. Eli tärkeintä olisi löytää ne kaikista niin kuin isoimmat ongelmat ja tehdä työtä niiden eteen. Mutta tosiaan tuohon niin kuin tälleen yleisesti sanottuna just työelämään liittyen ihan niin kuin muillekin, että sun työ on ihan valtava osa sun elämää ja mitä tahansa sä teet, niin se tulee olemaan vaikeeta jossain vaiheessa ja tietyssä vaiheessa, että mikään ei ole helppoa, niin kannattaa käyttää se sun aika sellaisiin asioihin, joilla on merkitystä. Mielestäni on tosi tärkeää varsinkin Suomessa tuoda tätä esiin sen takia, että meillähän on ihan älyttömän hyvin kouluttautunutta porukkaa, osaavaa porukkaa. Ja myös se, että miten meillä on niin kuin tällaiset elämän perusasiat suhteellisen hyvin verrattuna moniin muihin maihin. Että meillä on niin kuin resursseja myös tehdä hyvää. Harmi, että tämä meni niin nopeasti. Tämä joskus aika ei ole reilu. Se on liian, juoksee liian nopeasti. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Oli tosi mielenkiintoista jutella. Oli kiva.